pituuskin on sama. Ja valmiina 1, 2, ratsasta. Sehän lähti. Mitalisti on Ratsukko. Henna Keränen ja Ponssa on Ranssissa. Ja hienon vastineen ja kuitenkin ja taistelun tarjosi tässä Ratsukko, Jenni Kumpulainen ja Reija. Ja nyt näemme vielä tässä, kuka hoitaa tämän kilpailuluokan. Eli meillä on seuraavana kilpailu kuulassa ja nopeassa. Ja nämä Ratsukot ovat Rustainio ja Rissa. Sekä Elmi Kääntä ja Hildy. Vasemmalla Rustainio ja Rissa. Ja vastineensa antaa tässä oikealla puolella siis Hildy ja Seppään Elmi Kääntä. Ja olemme valmiina. Selkeä molemmille äärelle taistetaan. Valmiina. 1, 2, ratsasta. Ja nyt nähdään sitten tosissaan kilpailua. Joitain yksityipuoli 4 sekunnin. Virhe tulee siitä. Katsotaan mitä sanoo Hildy sitten muuten puheista. Nopeasti pistää siitä myöskin ruusu ja Rissa kampoihin. Aivan rintarinnan mennään siellä ja kaadetaan tuo punavihreä este. Lähdetulkoon samaan aikaan Hildy nyt vähän etumatkaa. Hieno kurvi oli tuossa todella lyhyt tie Hildyllä. Ja Hildy